Tässä jaksossa jatkamme matkaa siitä, mihin viime kerralla jäimme, eli Sysmän Karjalanmaalta suuntaamme kohti Sysmää ja siellä Camping Sysmää. Tämähän on niitä yksi hienoimpia maisemareittiä, kuten kartaltakin näette, täällä riittää vesistöjä ja järviä. Tervetuloa mukaan ja matkaan tällekin videolle. Nämä on satoja vuosia vanhoja tiloja täällä, isoja tiloja. Kohta pitäisi tuollainen pari pientä lammikkoa, siinä näkyy kartalla jo. Vasemmalle. Jotkut ottaa näköjään vielä vettäkin. Joo. Voi vähän ylemmästä jäädä tähän. Kunhan mä vedän tuohon varjoon. Katselkaamme tässä heti alkajaisiksi pieni kuvalkavalkaadi täältä Camping Sysmästä, kun saimme siellä olla lokakuun lopulla ja meitä helli aurinko ja sininen taivas, jolloin saimme todella hyviä valokuvia. Olavi Virran mustapatsassa löytyy sitten kirkonkylältä ja hänen synnyinkotinsa on Sysmän Särkilahdessa. Camping Sysmä on nykyään ympärivuotisessa käytössä ja siellä on useita nykyaikaisia uusia modernia mökkejä. Myös kaikki fasiliteetit ovat aivan A1-luokkaa. Kuten näette, maisemat ovat aivan huippuluokkaa. Tällaisia näkymiä sitten näkee siellä auton ikkunasta. Pojat oli tankkaamassa tässä
H. Borgstren ja I. Litio. Jari-Pekka Ralli on menossa täällä Hartola-Sysmän suunnalla ja ensimmäisen etapin jälkeen tulivat sitten tähän tankille Sysmän nesteelle. Onhan siellä kivat pörinät. Camping-Sysmä täältä kylän toiselta laidalta kuvattuna. Tuolla tuo komeus on. No juu, sunnuntaa huomenet sitten täältä Camping Sysmästä oltiin täällä viikonloppu ja tutustuttiin tuohon meidän uuteen autoon ja oikein kovasti tykättiin. Hyvät oli sängyt, nukkua ja lämpöä riitti ja kaikkea muutakin. Sopivat tilat ihan kahdelle, tarvittaessa kolmelle vielä. Nyt me lähdetään täältä pikkuhiljaa ajelemaan kotiin. Nyt on harmaa päivä. Kaksi edellistä päivää täällä paistoi aurinko. Oli lähes tyynetön keli ja taivas aivan sininen. Täällä oli mukava olla. Käveltiin pari kertaa tuonne kylälle ja sillä lailla saatiin aikaa kulumaan. Camping Sysmä on oikein mukava paikka viikonloppuvierailulle meille päijätämäläisille. Miksei muillekin. Mikäs täällä on ollessa, kun saa vielä paikan tällaiselta järvinekoilalta aivan rannan tuntumasta, niin kyllä täällä viihtyy. Nyt ripottelee ihan pikkasen vettäkin. Kuitenkin vielä hyvin vähän, mutta se voi lisääntyä tuossa matkan varrella, niin oli sääennusteessa luvattu. Tässä päärakennuksen alapuolella ja keittiön alapuolella niin oli noin kymmenkunta karavaanaria. Saattoi olla vähän enemmänkin. Heillä oli jotkut reppit tässä. En kerennyt pahemmin videokuvaamaan, mutta valokuvia otin heistä aiemmin. Tuolla on sitten noita uusia mökkejä. Niitä on kaiken kaikkiaan tullut sinne. Meidän laskujen mukaan 7 kappaletta. Ja tuossa on tuo keittiö, mikä on todella moderni ja hieno sisältä. Olen kuvannut sen niin monesti aiemmin, ettei nyt viitti lähteä sitä erikseen kuvaamaan. Rantasauna sitten täällä saunottaa ihmisiä kesäaikaa. Nyt en tiedä, oliko se ollenkaan toiminnassa. Ei tainnut olla. Eli meidän auto olisi ollut tuossa noin lähellä näitä saunoja ja tätä WC-tä ja rillauspaikkaa. Meillä oli todella hyvällä paikalla auto nyt. Vasemmalla olevat laiturit uusittu ihan muutama vuosi sitten. Sitten mennään katsomaan tuo rillipaikka vielä, niin joudetaan tästä sitten vaikka lähtemään. Kemsa vielä tyhjennetään roskat. Kaksi tällaista muurattua pientä tiiligrilliä tästä löytyy. Varmasti viihtyisi moni muukin näissä maisemissa. Meillä oli ainakin oikein viihtyisää. Kahden oikein mukavan päivän jälkeen jatkoimme sitten taas matkaamme kohti kotioja. Onhan tämä seututie 314 aivan huippua maisema-arvoltaan. Tuntuu aivan siltä, että ruskakin olisi parantunut tässä muutamassa päivässä. Kohta eteemme tulevan Karisalmen sillan paikkeilla, niin avautuu Päijänteelle kahta puolen aivan huippunäkymät. Oikealle tänne jää Hintolan selkä ja vasemmalle Asikkalan selkä. Ja kesäaikana siellä on kyllä melko vilkasta veneliikennettä.
Nyt tuossa oikealle tulee näkyviin se alue, millä oli aikoinaan täällä Kämpingpulkkilan harju ja leirintäalue, joka veti väkeä puolensa kesäaikana. Olimme siellä useita juhannusrietoja viettämässä ja viihdyimme sielläkin todella todella hyvin. Nyt tähän oikealle jää vanha purettu reimarirakennus ja sen tilalle on tulossa kuulema uusi nykyaikaisempi ravintolapaviljonki. Nyt ajelemme tämän kapean kannaksen läpi, joka on myöhemmin tehty. Tässä oli aikoinaan lossi ja voitte uskoa, että juhannuksen maissani jonot olivat melkein tuonne Asikkalan kirkolle asti. Olemme nyt saapuneet Vääksyyn ja Vääksyhän on samalla lailla yhtä virkeä kylä kuin Sysmäkin kesäaikana. Tähän vasemmalle jää Päijänne-talo ja Vääksyn matkaparkki. Seuraavaksi tässä ohitamme Vääksyn kanavaa, joka yhdistää Lahden Vesijärven Päijänteeseen. Oli oikein mukavaa, jos viihdyit tämän videon parissa. Seuraavalla videolla esittelemmekin sitten jo monen kaipaavan hoppiautoesittelyn. Ei muuta kuin tervetuloa silloinkin videolle mukaan ja matkaan. Moi vaan! Jos et ole kanavan tilaaja, tilaa se nyt.